Euroopan nopeimpanakin ratana aikoinaan siteerattu Alastaron kiihdytyssuora on kärsinyt vuosien saatossa radan pinnan vanhenemisesta. Pinnan kuluneisuus ja mureneminen on tehnyt kilpailijoiden radasta todella haastavan, koska pitoalue on kaventunut vuosi vuodelta. Lisäksi maaperän eläminen on nostattanut rataan epätasaisuuksia, jotka vaikeuttavat lisää ajamista. Ja valitettavasti radan haasteellisuuden takia onnettomuuksiltakaan ei olla vältytty. Kiihdyttelyn kotimaassa Amerikoissa NHL-mestaruuskilpailussa rata uudelleen pinnoitetaan viimeistään 10 vuoden välein. Alastaron pinta on jo aikansa elänyt, joten tilaus tähän perusteelliseen pinnan remontointiin oli olemassa. Siis tämän kauden ehdottomasti kovin juttu onkin Alastaron radalle tehdyt pintatyöt. Huhtikuun alussa radalle ilmestyivät jykevät asfaltinjuurista koneet, jotka irrottivat 20 vuotta maassa levänneen radan pinnan 3 senttimetrin syvyydeltä. Asfaltti oli vuosien myötä kulunut ja radan tasaisuuteen on toivottu parannusta jo pitkään. Alastaron maapohja on hiekkaista kangasta, jonka ansiosta radan pohja on erittäin tiivistä. Rata on aina ollut nopea ja nyt uuden asfaltoinnin myötä siitä on mahdollista saada vieläkin parempi. Uuden asfaltin laskeminen tapahtui toukokuun alussa. Kiihdytysajossa rataan kohdistuu valtavat voimat, mikä asettaa radan kestämiselle erityisiä vaatimuksia. Radan uusi pinta ei ole tavallista maantielaatua, vaan kiviaines on poikkeuksellisen hienoa. 20 vuoden aikana myös asfaltin laatu on kehittynyt huomattavasti ja pinnoitemassat on saatu pysymään kasassa yhä hienommilla sidosaineilla. Nyt Alastarolle levitetty pinta edustaa maailman kärkeä alle 6 mm raekoollaan. Materiaali on kehitetty varta vasten tähän käyttöön sopivaksi työn tehneen Lemminkäisen laboratoriossa. Tiivis pinta edesauttaa hyvän pidon saamiseksi, ja kunhan rataan on tehty liimaus- ja kumitustyöt, radasta on lupa odottaa Euroopan nopeinta. Ja tämä tullaan mittaamaan heinäkuun ensimmäisenä viikonloppuna, kun kaikki Euroopan nopeimmat kuljettajat saapuvat Alastarolle hakemaan uusia ennätyksiä.